Tuli jo remontti ja terve vuotta. Ei ennen sano mitään, ei virtoa tule yhtä taavetti. No kun mä en akku tai jokki on katkoselvetti. Mitä sille? Mikä tälle nyt tuli? Mikä tässä nyt maksaa? Joo, nyt ei tule ei minkään näköistä virtaa. Loppu virran tuloa kyllä. Mikä on nyt? Nyt loppu kyllä verran tuloa tähän. Mikä se nyt on? Varmaan jotta se keksii. Et tiedä. Jotta vittu. Mikä tällainen? Vammanko se tuo akku nyt? Ota se jokki tuota irti. Joku joo. Mitähän tässä nyt tuli? Ei mitään, ei virka yhtikäs mitään. Minnekin se mennä? Tuo mennä suoraan tuonne. Kaikki virrat hävisi pelkki. Mikä? Ei se tule mitkään valot eikä mitkään valot. Mitähän tässä ne on? Jokki ihmeellinen kosketushäiriö. Miksi? Miksi epätietoinen tuosta? Miksi? Se tuo mennä vaan mitenkään. No, pitäisi hyvä kokeilemas lähteä. Elä nyt sinne, mennä kun kuoma. Pakoo pukemaan. Jokki ihmeellinen sähkövika nyt. Ei sanona mitään. Syttykö nyt? Nyt syttykö. Mikähän tässä on? Lähtekö tämä käyntiin? Mitä on käynyt. En tiedä.